sprężyn lito i jak. Bo ty sawka to wenta, już chytała go wępa. Tada i zjożonu porota, korona, korona. Nuary korona flex. No nii, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Juntti Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä menen nyt Kukokulman tilaamaan jotain ruokaa itselleni ja niin. Tervetuloa seuraamaan mun matkaa Kukokulmaan. Että joo, nyt on lauantai. Tuon verran on kello. Mutta sitä ensiksi käydään vessassa. Jos te ihmettelette, miksi mä jätän, aion jättää kaiuttimen kotiin, miksi mä otan sitä mukaan? No, mä laitan täksi päiväksi videoita ja sitten niin lataille videoita, niin mä jätän koneen päälle, että se voi ladata rauhassa niitä videoita, kun mä olen matkalla. Et joo. Ja mä olen, muutenkin mä olen päättänyt, että mä en tee mitään copyright videoita, eli mä en soita enää videolla musiikkia. Ei tuu mitään copyrightia. Et joo. En ees Kukokulmas enkä Hesellä tai missään. Et joo. Te saatte nyt ihailla Omo. Tänne sitä laatikkoa, niin mä käyn tekemässä asiat.
Mä olen ottanut sukat käyttöön, mutta eri parit vaan, koska ei oo löytynyt oikeita paria. Näillä mennään. Tuolla on minun pyörä. Tässä on yhden kämpiksen. Toisen kämpiksen ja tuolla on toinen. Tuolla nurkassa. Joo. Äsken kun mä laitoin nää hupparit päälle, niin mä katsoin pesuohje, millä asteella tätä kuuluu pestä, niin siellä suositellaan, että 30 asteesta ja saa laittaa kuivaas kaappi tai rumpuun. Ja miksei silittääkin voisi. Joo. Mä tein tänään pannikam. Miten jo, missä tehti ehkä joululahja peliosasto tai niin. Mä jossain vaiheessa julkaisen sen, miten on jo. Kumminkin se, mitä pitäisi julkaistaa. Tässä syyskuun aikana. Mitä on ehkä peli toivomukset tänä vuonna. Se on sitten ehkä listalla vielä. Mä en ole ihan sit sata varma, mut siinä otsikossa lukee, että ehkä. Et. Näin. Juu. Avain tuli mukaan ja tietysti että pääse sisään. Että joo. Juu. Aika jännä, että eka viikko on melkein takana päin tätä syyskuuta. Että sieltä se pikkuhiljaa tulee ne uusi vuosi ja jouluaatto. Et joo, ei siinä kauankaan mene, kun joulu on. Joo. Näin mä päätin, että mä en halua enempää mitään tekijän oikeuksia
rikkomuksia tälle kanavalle. Että, joo. Kumminkin mä haluan, että joku fanit haluaa katsoa mun videoitani. Ei vitti tehdä mitään tekijänoikeuksia juttuja. Että joo. Tänään pitäis vähän vissiin kirjoitella biisejä mistään vaikka nimellä tai niiden soimoja alkaa kirjoitella, jos loput videot ei oo vielä latautunut, kun pääsee himaa. Että joo. Joo. Tänään ehkä on suikkupäivä. En tiedä onko. Että joo. Ja koira on taas kyttämässä. Hassu koira. Aina kyttämässä, kun mä menen ohi. Aika söpö se on. No. Joo. Tosiaan. Kyllä. Tämä on muuten ensimmäinen viikonloppu, kun mä käyn Kukkokulmassa tässä kuussa. Eli syyskuussa on.
Joo. Aika jännän, että nyt on ensimmäinen viikonloppu syyskuuta. 4 viikkoa pääsolta. Lokakuu. Et aika vaan menee nopeasti. Eikä sille voi yhtään mitään. Joo. Kohta taas juhlia, joulua ja uusi vuosi. Siinä on jo 2021. Että joo. Mä ajattelin nehdä teidän kanssa 2021 vuoden hullumpia vuosi, mitä ikinä ollut. Paljon vlogeja tulee ja paljon livestreameja tulee ja Garnet-maiteja tulee ja et joo. Tänä vuonna ehkä olisi tullut karitetta maitei. Niin. Hei, miksi mä voinut pitää vaikka oma niinku karitetta festivaali? Olis niinku tehnyt niinku oma mestari karitelta. Mistä Spotifyssa kuulokkeen korviin ja olis laittanut ne artistit, mitä tänä vuonna piti olla karitelassa, niin en muuten tajunnut tota. No, se meni jo. Se kesä meni jo. Olis niinku 2 päivää. Niin on ollut siinä sellainen kotikarjoitetta vestari, mitä on blogi. Miksi mä silloin ajudun, että hei, mä voisin tehdä omaa niinku mestari video silloin. Ollas mennyt vaikka siihen karinetta paikalle ja sit ollas ollut sillattu ja niin. Mukavaa kävellä tälläin välillä hiljaisuudessakin, ettei sitä kajutinta onnen aina mukaan. Ihan jees, välillä tälläinkin tehdä et videot latautuis nopeammin, kun ei sitä katsois tietokonettani. Katsoin vaan kuinka paljon oli kuvannut, niin näytin 20 minuuttia. Et joo. No, kyllähän tää vuosi menee tälläkin, että ei aina tarvi käydä mestarilla. Ensi vuonna kerkee käydä mestareilla.
ja ensi vuonna on se pelkkä kariutelta. Se on minulle tärkeä. Että joo. Huomenna ehkä vois käydä vaikka hautausmaalla. Vähän pitkästä aikaa hautausmaalla. Että joo. Joo, heti kun on tammikuun ensimmäinen päivä 2021, niin voi olla, että toi tulee striimejä sekä videoita aika paljon. Ja tästä joulualla tulee kans videoita. Et joo. En tiedä. Tule on joululivejä tänä vuonna vlogi kanavalle. Jolle ei tuu mitään jouluaattona sitten. Hei! Mä en tiedä mitä mä teen. Aina uon noin adventti päivä, niin meikäläinen tekee liven sijaan vlogin. Olisi viime vuonna olisi pitänyt tehdä, mutta silloin sai vielä livettä, mutta joo. Mukavaa, että joulu lähestyy kovaa vauhtia. Ei siinä kauan nokka tuhise, kun kohdataisi juhlina joulu. Ja tapanipäivä ja joulupäivä ja uusi vuosi. Mitä mä kuulin, että Ivanin kitaristilta, että jos tää korona toinen aalto on tällainen ei niin raju, niin voi olla, että niillä on ollas kukokulma keikka vuotena ehkä. Sekä ei ollut varmaksi mieltä, että onks vai ei. Mut sen näkee sit uutena vuotena, mitä meininki silloin. Onks sitä vai ei. Jollei oo sit ehkä vappuna. En tiedä. Joo. Voi olla, että tulis uuden vuoden pille live-lähetys sitten.
Jonttu Lots kanavalle. Että joo. Onneksi no ei huomannu minua. Joo, pyöräilijöistä tulee. Se meni. Mähän vahingossa kuvan otton. En mä halunnut lopetella, mut näin se meni. Moi. No. Aina vai. Yht niistä videoklippi. Jos vahingos lopettaa. Joo. Pitäis vähän se rappivideo julkaista laulukanavalle, minkä mä tein torstai työpäivän jälkeen minun kunniaksi. Näin vähän, missä räppäsin ton Vai elämän kutoskauden Nikkeagaran yöbiisistä toi pettävällä jäällä. Että joo. Vahingossa sitten kiersin ton videokameran kuvan pois ja oli ilmeisesti mennyt kuvanottoon ja päätin sitten ottaa pari vahinkokuva itsestäni. Mulla ei ole puhelinta mukana enkä niin päällä mukana tällä kertaa. Niin kuin mä sanoin, että mukava mennä näin hiljaisuudessa, ettei tuu mitä copyright juttuja YouTubeen. Voisi lopettaa sen musiikin toistot videoiden kautta. Aina kuvani hiljennän sitten musiikin.
Joo. Mä en nyt muista, mitä se oli. Kuvasinko mä elokuussa se Heselle meno vai syyskuussa? Mä en tiedä. Taisi olla elokuussa, eli laitetaan vielä elokuun intro. Sitten, tai elokuun intro. Niin, siihen video alkuun. Että joo. No. Mä en vielä tiedä kummasta kautta mennä. Nuora euron kautta vai kaupungin talo? No. Mennään kaupungin alla ohi. Että joo. Eiku. Mennäänkin päätäältä. Toista kautta. Ta. Että joo. Kyllä. Ajattelin ottaa joku kebab-rulla tai joku sellainen vastaava. Kun se ruuaksi jo pizza, niin ei mitään, otan kahden kerran pizza. Mä söin ton Adrian Metrusti pizza, joka on muuten hyvä pizza. Aina meikäläinen tykkää. Adrian jauhelihapizzakin on hyvä. Mä en oo ei. Mä en oo ei sille saariosta tuotteesta niin enää niin välitä kuin noi Adrian. Atria. Voisin siirtyä Atrian tuotteisiin, koska miksei. Joo. Atria on maailman paras.
niin oo. Nam. Se on vähän parempi kuin toi Saaniosta lätty. Atrion lätty on parempi kuin Saaniosta. Mä oon nyt sitä mieltä, että aina tällä hetkellä on sitä mieltä. Atrion lätty on parempi kuin Saaniosta. Joo, varmaan kommentoin vielä, se on jo sitten jo parempi kuin Atria. Makuasioista ei voi kiistellä. Tällä hetkellä mä niin tällä hetkellä mä oon siinä mieltä, että Atrian on paras lätty. Että näin. Joo. Jos te olette sitä mieltä, että Saarioisten lätty on parempi kuin Atria, niin te olette sitä mieltä, mutta mä olen tällä hetkellä sitä mieltä, Atria parempi, koska mä olen vähän kyllästynyt siihen Saarioisten lättyyn. Monta vuotta mä olen jo syönyt Saarioisten, nyt on aika siirtynyt Atrian. Että joo. Täällä on Lainilan kaupunki. Vaakuna. Että joo. Joo.
se harjoiteltaa eka päivä. Maiden päivä kestää niin kauan, kun se eka päivä ohi. Ja sit olen toinen päivä maiden vielä perä. Hovin koski taisi mennä. En tiedä oliko se hovin koski, mutta tutulta auto näytti kyllä. Entä joo. Kyllä täällä tuulee, et sanois. Eurokoniski on vielä auki. Joo, mä olen olemaan perillä, niin lopetella nää videovlogi tähän näin. Se on moikka moi. Joo, Kalliolla, Kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu, hukkuu. 1000 kiloa kukka on mullan alla, reppu de fäni, ettei halu törmää tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.